Schneemann, die Leuchter, in Gulliagun, beim Katzenassar. Hab ich dabei, selber vor dem Leuchter, Lind und Herr ja, kaum ist mag. Tämän Nikon ensimmäisen Veikkausliiga-studio tähän kauteen. Äsken tuli tämä lintu ja lapsi laulu. Eli kaunis laulu, eli kannattaa kuunnella aina lintu lapsi. On kaunis biisi. Niin, kaunis biisi. Oi, oi, oi. Eli tervetuloa tämän Nikon Veikkausliiga-studio, eli jalkapallostudio. Eli meidän pääpeli on tämä IFK Mariehamn vastaa KuPSiin. Eli se peli alkaa 20.30, eli 6:30. Ja näkyy ruudusta tämä peli. Ja joo. Mennään sarjataulukon pari, eli ykkösen on STK, eli 11 pistettä, kakkosen on Ilves 10 pisteellä, kolmosena IFK Maria on 9 pisteellä, nelosena on FC Honka 9 pisteellä, viides on HJK 9 pisteellä, kuudes on FC Inter 7 pisteellä, seitsemäs on FC Lahti 6 pisteellä, kahdessas on KuPS 6 pisteellä. Yhdessä se on IFK 4 pisteellä. 10 on VPS 4 pisteellä. 11 on Drops 4 pisteellä. 12 on KPV eli 1 pisteellä. Ja mennään top maalitikieihin. Eli kolmosena on Westmanlainen Jotu.
3+0. Sitten kakkosena on tämä lovanialainen Valentin 4+2. Ja sitten ykkösenä tämä espanjalainen Martin Conlabeb 5+0. Eli aika hyvin on tullut maalia jo tässä ulkomaalaisilta. Ja Suomen ykkös maalintekijä on tämä karjalainen, oli kolmonen myös 3+0. Eli aika hyvin. Ja viimeksi pelattiin eilen, eli FC Lahti VPS pelasi tasan, eli 1-1, ja SJK voitti GPV numeroin 1-0. Ja seuraavan kerran on alkanut myös ykkössarja, eli ykkönen on alkanut jo. Huomenna pelataan ykköstä, Suomen ykköstä turnausta. Silloin on Haka vastaan GBP. Silloin 10 joukkuetta on pelattu vain yhdet ottelut. Ja eli seuraavan kesän pelataan Veikkausliiga huomenna. Eli silloin on HJK vastaan Ilves. Eli aika herkku pala huomenna. HJK vastaa Ilves. Eli siinä on se herkkupala perjantaine. Eli aika herkkupala. HJK vastaa Ilves. Oi, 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 aika namupala. Ah. Oi, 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 oi. Sitten on Rops vastaa IFK. Eli siinä. Oi, oi, oi. Mä sanon HJK vastaa Ilves. Siinä on se ykkös herkkupala. Aika moista. Se oli siinä tämä Veikkaus ensimmäinen Veikkausliiga studio. Ja nyt tulee tämä. Nyt tulee tämä aikakone. Alla vahtia uu. Eli nähdään ensi kerralla, rakkaat herrat.